Useasti jouduttiin palaamaan joskus pari-kolmekin kertaa sinne oman maalin taakse ja hakemaan jälleen uudet vauhdit. Nyt nosto vähän epäonnistuu, mutta se on sinänsä onnekas, että Palmieri pääsee irtokiekkoon. Ei kuitenkaan laukaisupaikkaan. Palmieri heittää maalille, mutta nyt sitten on 3 tsekkiä tulossa. Jagr vauhdissa, Raunekko viedään, Cervenka on toisessa alassa ja kiekko lipuu maaliin! Kiekko lipuu maaliin Jaromir Jagrin laukauksesta ja tämä koko halli räjähtää huutomyrskyyn. Conklin lipsauttaa tuon sisään, saa vielä osuman kiekkoon, mutta sinne se lopulta putoaa selän taakse. Ja tsekki on ottanut omansa nyt tässä kamppailussa, on ottanut johdon 1-0, kun 1.15 jäljellä ottelun avauserää. 3. maali Jaromir Jagrille tässä niin sanotussa kuoleman pelissä. Siitä niin tämä heitto maalin eteen, se oli se virhe. Siellä ei ollut ukkoja alhaalla ja Jagr, vaikka vierellä on Rahunek ja siellä takatontilla on Cervenka, lähtee laukomaan ja se laukaus. Silitski laukoo ja Komisark edessä, mutta sitten Eliakselle vielä vetopaikka siihen 4 keskelle. Tai 3 keskelle, mutta ei saa kuitenkaan vetoa aikaisin. Rahunek, Jagr suoraan syötöstä ja Jaromir Jagr, valtavien maalien mies, valtava mies muutenkin. Hän iskee Tšekin 2-0 johtoon ja iskee sen 5-3 vastaan. Conklin on liian hidas poikittaisliikkeessään ja Yhdysvaltojen jäähyt ne kostautuvat. Tšekki 2-0 johtoon, kun kohta 5 minuuttia pelattu ottelun toista erää. Ja valko-sinipunainen merivello Bratislavassa. Jaromir Jagr, toinen maali tähän kamppailuun ja mihin paikkaan. Raunekin syöttö, Conklin ei yksinkertaisesti ehdi peittämään tuota kulmaa. Etukulmassa on 0,5 metrin aukko lähestulkoon. Litski. Näin ne pelataan Frolik vauhtiin. Frolik jättää Plekanecille, joka laukoo maalin. 3-0 Tšekille. 3. erä puolivälissä. Ja Conklin miettii jälleen. Jagr. 2 edellistä maalia. Ja näin tämä kääntyy jälleen. Tomas Plekanec. Vihdoin hän saa sen maalin tähän otteluun. 5 niitä on jo syntynyt turnauksessa. Paikkoja on ollut. Stepan ei saa tuota kiekkoa pidettyä. Frolikin jättö ja Plekanecin viimeistely. Sitten laukaus Rahunekilta. Yhdysvallat vaihtoi Shannonin kentälle. Jagr. Zilitski. Jagr. Maalin taakse. Plekanec maalin eteen Jagrille ja Jaromir Jagr. 3. maali. Hattutemppu puolivälierässä. Tšekki 4, USA 0. Ylivoimamaali ja yleisö se nousee seisalleen. Juhlan kunniaksi, kunnioituksen merkiksi, hatut lentävät jäälle. Numero 68 on tehnyt illan 3. maalinsa. Ja kuunnelkaa tätä laulua. Sinne niin Plekanec sinne maalin taakse ja Jaromir Jagr jälleen kerran.